Toi muuten kuule pläjäytti kuin mun mieleeni ton kesä. Alas nyt. Joo, kato niinhän sitä sanottiinkin siinä oikein, että on tullut kesä. Joo. No kato nyt, mä olin aikana, kun mä olin tuolla Lappeenrannassa, niin mä olin siellä Taipalsaarella. Se oli semmoinen kiva onkipaikka, se oli semmoinen Kopinsalmen silta. Minä istuskelin siinä sillan pielessä, kato, ja onkin ahvenia, niitä tuli, ja paljon ja isoja. Ja sitten se oli kato semmoinen tavallinen maantie, tieksä, soratie. Mä kävelen läpsytelin aina sillan yli väliin toiseen päähän paljaa jaloin. No, yhtenä ehtoopäivänä, kun mä onkin siinä, tuli nää sitten oikein komea mersu siihen. Kato, pläjähti siihen sillalle ja ukko ruuvasi ikkunan auki ja sanoi mulle, että tietääkös toi isäntä, että missä ne lomakylät on? Hän on vissiin eksynyt, ettei hän osaa ajaa. No, minä neuvon, kato oite sitä, mistä lomakyliin mennään. Se oli helppo juttu. Mä olin paljon itsekin siellä käynyt. No se ukko kiitteli sitten ja kun juuri kun se meinas lähtee, niin se toppaskin uudestaan näissä nautoja ja katteli mun jalkoja ja sanoi, että no, siinä on isännällä kyllä sitten semmosesta nahasta jalakun, että ei ikänä varmasti mene rikki. Niin minä sanon sille sitten vaan, että no en tiedä sanoa, että takapuoli on samasta aineesta ja siinä on jo reikä. Juu, se oli niitä kesäjuttuja se, mutta kuule, kun tässä nyt kumminkin lähempänä joulua, niin mulle tuli tuossa mieleen, kuule, että kun meillä päin oli kans siellä semmoinen salmi siellä kotopuolessa, mutta siinä ei ollut siltaa. Jaa. Että lossilla niin kuin mentiin vaan kesäaikana. Niin. Ja sitten kun jäitä tuli, niin sitten ei päässyt, piti mennä jäätä pitkin. Totta kai. Mutta sitten oli kuule jotain tämmöistä aikaa joulun alla, siinä ei ollut kunnolliset jäät vielä tullut, mutta oli se nyt kumminkin jonkunlaiseen riitteeseen se salmi siinä mennyt. Ja siinä sitten yhtenä päivänä kuule, niin tuli joku ihan vieras ihminen siitä ja oli menossa sen salmen yli. Ja se rupesi vähän epäileen siinä rannalla sitten, että niinköhän hän uskaltaa mennä tuossa. Niitä kestääkö vai ei? Joo. Ja siinä oli sitten kylänä ja oli yksi siinä rannalla rankoja hakkaamassa ja tämä mies meni sen luo. Ja ne rupesi keskustelemaan seuraavaan tappaan. Tämä vieras sanoi ensin, että päivää isäntä. No päivää, sanoi isäntä. Mites on isäntä, kestääkö tuo jää? Kyllä se kestää. Jaha, kiitoksia. Ei kestä. Toi oli taidetta. Mut hei, kato, onks sä kattonut tässä lehdessä? Ei. Erinomainen ilmoitus. No, missä? Kato nyt, tossa lukee tässä, kato, että Korvartunturilla asuva leskimies toivoo ystävyyttä mieluiten pulkan omistavan naisen kanssa. Vastaukset tämän lehden konttoriin nimimerkillä valokuva pulkasta. Tiedätkös muuton, mikä musta on kaikkein kivointa ennen joulua? No mikä? No pikkujoulu tietenkin. Ai sentään. Kyllä sitä nuorena miehenä tuli oltua kaikenlaisissa pikkujouluissa. Älä muuta. No, mä muistan kuule, kun mä silloin ennen vanhaa olin töissä yhdessä firmassa juuja. No tietty, siellä kans pidettiin pikkujoulut. Ja ne ei ollutkaan kuule minkä tahansa ompelusoran pikkujouluja. No, joo, sinne oli kuule hommattu pötyä pöytä ja sahtia oli ja kirkasta. Meinaan vaan, että niinku kuusen pienet kynttiläiset niinku kirkkaasti ekstiä sillä loisteli. Niin, ja ne konttoriplikat, ne oli niin sieviä, että... Ja me tanssitettiin niitä ja vähän pussattiinkin. Ja kun ilta oli ehtinyt tarpeeksi pitkälle, niin ne jo antoi. Ei, kuule. Antoi meinaan ymmärtää, että saatillekin pääsis. Niin, tää sä uulet. No joo, kato se, sinne metin konttorin puolelle, missä nämä pikkujoulut sitten aina pidettiin, niin sinne vaan pääsi semmosia helkkarin kapeita kierreportaita pitkin. Ne oli niin kapeita, että niissä ei sopinut kulkeen kuin peräkkäin. Et toinen ylempänä ja toinen alempana, joo. Ja ne oli hyvin jyrkät. No mä kerran sitten olin tulossa pikkujouluun juuri ja mä kuljin kahden meidän konttoriplikan jäljessä, joka meni mun edelläni niihin portaisiin juuri.
Sitten mä kuulin kuule, kun se alempana kulkeva plikka yhtäkkiä parkas sille ylempänä kulkevalle, että herranen aika, että sulla ei ole ollenkaan housuja jalassas. Kuinka sä tollain pikkujouluun menet? Niin tää toinen vilkas vaan sinne alaspäin ja vastasi, että ethän sääkään mene konserttiin tulpat korvissasi. Oi hyvälleen, aika sentään. Koita nyt muistaa, kun aina vaan noin sun juttus liikkuu siellä vesirajan tienoilla. Eikö sä nyt vois hieman olla sillä lailla niin kuin ihmisiksi? Toinen ollaan, ollaan. No ollaan. Niin, ole sitten. Toinen näes ottaa hyvä hyvyyttään sun vieraille. Ja sä vaan yrität hävittää tästä kaiken taiteellisuuden. On. Niin. No kyllä sitä nyt voi pikkujoulukin viettää ihan siististi. Kato, kun minä olin näissä aikoinani hommissa semmoisessa firmassa kuin toi Etelä-Hämeen kitara et reki korjaamo, niin siellä oli kuule ainakin ne pikkujoulut. Ne oli ihan siistejä. No kerran sattui, se oli, kun mä en oikein muista, niin se oli ihan tammikuun alussa, kun sinne konttoriin tuli rosvoja näissä. Ne ryntäs sinne sisään, kuule pyssyt sojossa ja suoraan konttori ja vaati kaikki rahat kassoista. No. Ne sai tietysti rahat, totta kai, kato kun pyssy lauhaataan. No lähtiessä ne komensi sitten kaikki konttorinaiset riisuu vaatteita, menee laattialle selälleen nää, ettei pääsis kato hällyttää apua. Sitten ne rosvot häipy. Hetken päästä sinne konttoriin tuli virman juoksu, plikka sitten. Ja kun se näki, että kaikki naiset on selällään laattialla ilman vaatteita, niin se rupesi riipoon kuteita yltään kauheita vauhtia, niin silloin se meitin vanhempi kassaneiti kiljas sieltä laattialta, että älä nyt niitä vaatteita riisu, me soittaa poliisi. Tää on ryöstö eikä virman pikkujoulu.